Joo, tiellähän sitä ollaan. Potun perhopajassa. Siinä sitä on nyt harjoiteltu ja siinä on kaksi ensimmäistä teosta. Kaksi ensimmäistä tuommoista perhoa. No, lähti sitten koko koukku. Semmonen sinimusta ja pinkki häntänen. Tuonne on semmonen. Tuossa on hännässä kahtakin väriä, tuosta ruskehtavaa ja mustaa. Ja tuolla on pinkkikin. En tiedä. No joo. Karvoa minä näihin käytän nyt vähän varmaan liikkoa. Aika tuuheita tuli, mutta eipä sillä ole sitä on me, että niistä nyt sopii tehdä itse aina minkälaisia haluaa, että tuskin siinä mitään on tota sijäntä, että paljonko on niihin laatetta. Itse on mukava sen testata, että napsiko niihin omaa tekee, mitä on itse kyhäly ja tota se on tosiaan niihin pystytty sitten itse kun tekee, niin laattelemaan mitä väriä tahaa ja sitten on näitä kaikkea tämmösiä kimaltoita, mitä sen voi väliin laatella ja tehdä erilaisia houkutuksia. Houkutuksia tosiaan, että tuota pitää sitten vasta kuvalla, kun alkaa kunnolla luonnistamaan tämä teko sitten kokonaisuudessaan, tehdä semmosia sidontavideoita, että onhan tässä aikoja. Tuota karvoja pitää pois hommata, erilaisia lissejä, karvoja, eri värisiä, eri värejä ja tuolla, niin sä oot tehty jo mahdollisimman paljon erilaisia. Talve akka varma tulloo sitten kyhältyä paljonkin noita. Siinä on sitten noita vaijereita, näitä tulloo 4 nyt tuossa paketissa mukana. Että tämä on vetää sitten läpi sitten ja tuota, tuohon laitetaan sellainen putki. Se putki laitetaan sen semmoisen pienempään putkeen siihen runkoon. Siitä se sitten kun haaki räpistellyä, niin irrottoo ja liukkuu niin kuin sitä, niin kuin tässä voi näette, niin se on tiellä on semmoisen putkessa ja haake kun ottaa, niin tuosta se liukkuu irti noin. Ja se ei pääse tuota itse tätä tupsuossoa sitten niin repiimään. Semmoinen asia tässä putkiperhossa tämä niin kuin systeemi. Ihan mukavaa touhua, ei siinä mitään. Tiellähän mulla sitten on tosi hiestä, mitä on ostanut, hankkinut muuten. Vaikka minkälaista perhoja sitten on. Pienempiä löytyy. Kuhalle, ahvenelle, sitten jalokaloille ja tämmöisille. Hikiosastokin on nyt hyvä, että niitä on 2. Kaksi päkkiä on siinä hikiarsenaaliakin. Ja tuota, tuosta voi näette nyt, kun tätä Flying Vis Hunterit. Ja tuossa on niinku runko ja tuota, tämä laitetaan tuosta reiästä. Toiselta puolelta otetaan vastaan. Vedellään tuosta pikkuhiljaa. Ei mitenkään voimaa käyttää, että ei. Mä poikki ja toiselta puolelta voi vähän työnnettä vastaan. Noin. Moi! Se on tuon näköinen. Ja voin sanoa, että on niinku
on niinku tappava uinti, kun siellä takaa häntä heiluu ja nämä vettää sivulla. Se on kuule tosi, tosi hoikuttavan näköinen. Ja haavellekin varmaan hyvä, että kyllähän näihin haaki tullut sen tien, että iskemään. Ja noita häntiä saa tosiaan vaikka minkä värisinä. On punaista, valakosta, mustaa ja näin. Niitä voi sitten yhdistellä, että eri väristä runkkoa ja niihin sitten laittaa eri väristä tuota siippejä noin. Semmosta. Mutta siinä on semmoista pikkupäivitystä, niin on jo vähän perhohommat saatu aluille ja ensimmäiset teokset on tekeilleet on jo siinä. Näin, ei mitään. Näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Täältä tähän.